Joo, kiitoksia Mauno. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Mä seison tässä tämän pöydän takana sen takia, että minun täytyy saada yhteys tuonne keskussairaalaan netin kautta. Tuossa yleisön puolelta, kun katselee tänne päin, niin näyttää vähän siltä, että niin olisi pissahätä näillä pöydillä, mutta... Joo, ole hyvä. Niin, miksi Keski-Suomen näitä hoitoketjuja kiitetään? Tämä heitettiin minulle tämä otsikko tilanteessa, jossa mä olin itse ollut töissä. Siinä vaiheessa olin noin vuoden, ehkä vajaankin vuoden, nyt ollut töissä tässä pestissä 13 kuukautta, eikä mä ole koskaan käyttänyt näitä hoitoketjuja. Eikä mä ollut koskaan niitä edes katsonutkaan siinä vaiheessa, kun tämä otsikko mulle annettiin, mutta sitten ajattelin, että ehkä tämä onkin kuitenkin niin kuin hyvä positio katsoa nimenomaan näitä hoitoketjuja vähän niin kuin ulkopuolisen silmin. Ja pyysin sitten materiaalia ja apua kardiologi Pirjo Mustoselta, jonka diapohjia tässä aika paljon myöskin hyödynnän. Ja kiitän jo etukäteen sitten häntä siitä sparrauksesta myöskin ja keskustelusta, mitä näiden tiimoilta on käyty. Mikä on hoitoketju? Mä olen itse ollut tekemässä hoitoketjuja syöpätaudelle 1990-luvun alussa, silloin kun KYSiin rakennettiin laatujärjestelmää, sairaala yritettiin sertifioida. Silloin se näytti suurin piirtein tällaiselta, niin kuin tuossa kuvassa. Eli sen erikoiskeskussairaalan sisällä rakennettiin hoitoketjuja siellä. Potilas tulla pulpahti jostakin, sitten hän tuli siihen hoitoketjuun meille, ja sen jälkeen, kun hän oli käynyt sen meillä sen hoitoketjun läpi, me heitimme hänet jatkohoitoon terveyskeskukseen. Tämä musta barrieri oli tässä hyvin vahva. Meillä ei ollut minkäänlaista yhteistyötä sinne perusterveydenhuoltoon. Heille vaan lähetettiin paperin muodossa se meidän hoitoketju nähtäväksi. Tämä on tilanne tällä hetkellä nyt sitten. Me ollaan ihan toisenlaisessa tilanteessa. 2010-luvulla nämä hoitoketjut ja erilaiset hoito-ohjeet, myöskin niin IT-järjestelmien kehittymisen myötä ja niiden Suomen mahdollisuuksien myötä, tämä on muuttunut ihan toisenlaiseksi maailmaksi. Nyt itse asiassa meillä on jo oppaita siitä, miten hoitoketjuja tehdään. Yksi tuoreimpia, minkä löysin, on Pirkanmaan sairaanhoitopiirin hoitoketjuopas, joka on tehty tammikuussa tänä vuonna. Tuo lista, mikä tuossa on suoraan siitä oppaasta. Siellä on annettu määritelmiä näille erilaisille sanoille, joita pyörii tässä yhteydessä kovinkin vilkkaasti. Eli tässä on käynyt samalla tavalla kuin on käynyt hoitosuositusten yhteydessä. Ensin tehtiin hoitosuosituksia ja sen jälkeen ruvettiin tekemään suosituksia siitä, miten tehdään hoitosuosituksia. Olemme monta askelta jo päässeet eteenpäin. Hoitoketjun määritelmä löytyy tuolta tästä oppaasta. Sieltä löytyy myöskin se, mitä se sisältää, mitä siellä kuvataan, miten uudet hoitoketjut luodaan, mitä siihen hoitoketjuun liittyy. Eli hyvin tarkka 20-sivuinen selvitys siitä, mitä tämä kaikki tarkoittaa. No, hoitoketju ala KSSHP, Pirjo Mustoselta saamani määritelmän mukaan, miten tänne näitä on lähdetty tekemään, on se, että on haluttu saada sujuva ja järkevä diagnostiikan ja hoidon porrastus aikaan, eli helpotusta suoraan sanoen siihen arkeen. On haluttu parempi hoito parantamalla diagnostiikan ja hoidon laatua yhteistyössä, koulutuksen ja tietojen päivityksen apuväline, jotta saadaan aikaan osaavan ammattilaisen identiteetti. Ja tästä kaikki johtaa siihen, että potilaan saama hoito on laadukasta, sujuvaa ja myös hänen näkökulmastaan se on tällaista, ei pelkästään ammattilaisten näkökulmasta. Alku saamani tiedon mukaan ei ole ollut helppoa täälläkään tässä mielessä. Organisaatioiden väliset rajapinnat on ollut samanlainen ongelma kuin tuolla 90-luvulla. Isot potilasryhmät ovat olleet vähän kaikkien hoidossa. Tuossa on nämä lähinnä nyt kardiologian ja sisätautien potilasjoukkoa, joka siitä syystä, että nämä on niitä Pirjon dioja, ja käytän tässä esimerkkinä nimenomaan nyt näitä lähinnä kardiologian hoitoketjuja. Mutta täällä aloitettiin projekti 2010-2012 varatulle rahoitukselle, jossa toimintamallina oli tällainen lääkäri-hoitajamalli,
palkattiin aluekardiologi tai kehittäjälääkäri, joka oli siis Pirjo Mustonen, ja sitten siihen sydänhoitajat mukaan. Ja tietysti tässä kehittämistoiminnassa oli mukana koko kardiologinen yksikkö, terveyskeskukset, päivystys ja sairaanhoitopiiri. Tehtävänä luoda toimivat alueelliset käytännöt kroonisia rytmihäiriöitä, erityisesti eteisvärinää ja sydämen vajaatoimintaa sairastavien potilaiden hoitoon. Myös diagnostiikan ja hoidon sujuvuuden ja laadun parantaminen oli tavoite. Sitten hyvin tämmöinen tyypillinen lauselma, joka löytyy myös tietysti aika monista tehtäväksiannoista myöskin tänä päivänä, on se, että lisäkustannuksia tästä ei saa tulla, mutta jos säästöjä tulee, niin ei ole pahitteeksi. Keski-Suomen aluetta tuossa jo Maria teille vähän siitä kertoi. Näytän teille tämänkin kartan tässä. Tämä alueellisestihan tämä tietysti on Suomessa tällainen suhteellisen vaativa, jos ajatellaan tätä kokoa. Etelä-Pohjois-suunnassa etäisyyksiä on noin 2,5 kilometriä. Tässä on mukana siis 21 kuntaa sairaanhoitopiirissä, kun kaksi noita eteläisintä kuntaa ei tällä hetkellä sairaanhoitopiirissä ole, vaan ovat Pirkanmaan puolella. Väkeä on tuo 250 000. Tässä on nämä perusterveydenhuollon kuntayhtymät, 5 kappaletta, eli Jyväskylän seutu JYTE, seututerveyskeskus, Äänekoski omanansa, Viita-Unioni tuolla pohjoisessa ja Saarikka. Eli tässä on tämä yhteistyöalue. No, Keski-Suomen vahvuudet. Nyt niitäkin tuossa tuli jo Marian esityksessä. Minä olen eteläpohjalainen alun perin ja mä en kehu ketään. Mä vaan kerron, miten asiat on. Eli mun näkökantani Keski-Suomen vahvuuksista on kyllä hyvin pitkälti samantyyppinen kuin Marjallakin. Eli täällä on tämmöinen aktiivisuus ja edelläkävijä asenne. Vahva, hyvin vahva maakuntahenki. Toisaalta perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon työntekijät näyttävät arvostavan toinen toistensa tekemistä hyvin paljon. Ja täällä on hyvin toimivia terveyskeskuksia, joskin nyt näyttää siltä ainakin niissä pitkään hyvin toimineissa, että lääkäreiden ikärakenteen myötä alkaa olla uhkana se, että sieltä ne kokeneimmat jäävät kohta eläkkeelle ja jatkajia sitten ei olekaan. Sitten täällä on kardiologinen erikoissairaanhoito, se on keskittynyt pitkälti yhteen yksikköön. Hyvää kardiologista osaamista ja poikkeuksellisen hyvä alueellinen sydäntukihoitajaverkosto. No, miten tämä lähti liikkeelle? Saamani tiedon mukaan alkukartoituksessa oli tarkoituskin katsoa se, että mikä nyt ei toimi nimenomaan. Ja pyydettiin lähtökohtaisesti nimenomaan perusterveydenhuollon puolelta niitä kipupisteitä, keskeisimpiä kipupisteitä näiden tiettyjen diagnoosiryhmien osalta. Nimetkää 3 keskeisintä, joihin on puututtava. Ja tästä lähdettiin liikkeelle. Ja pikkuhiljaa, niin kuin pala kerrallaan, se norsu on sitten tältä pohjalta syöty. Tässä on yksi esimerkki siitä 3 kipupisteestä sydämen vajaatoiminnan osalta. Ensinnäkin diagnostiikka. Onko oireiden sydän vajaatoiminta vai jokin muu? Tämähän on se ensimmäinen kysymys, johon tietenkin perusterveydenhuollossa se lääkäri törmää. Toinen kipupiste täällä on ollut se, että kroonista vajaatoimintaa sairastavat potilaat olivat toistuvasti hoitojaksoilla sairaalassa. Oli tällainen kierto aina tämmöisen vajaatoiminnan vaikeutumisen vuoksi. Hoitotasapaino oli huono. Ja 3. kipupiste oli tämä valitettava ambulanssiralli, joka siellä elämän loppuvaiheessa oli sitten edessä potilaalla. Tämä vajaatoimintapotilas kiersi ambulanssilla terveyskeskukseen, sairaalaan ja niin edelleen, kunnes menehtyi joko terveyskeskuksessa tai sairaalassa tai matkalla sinne tai tänne. Tästä ambulanssirallista on hyvä artikkeli, jos haluatte lukea, niin Tesso-lehdessä tämän vuoden ykkösnumerossa, sitä kerrotaan tarkemmin, miten tämä asia saatiin hoidetuksi. No, miten nämä hoitoketjut sitten saadaan toimimaan? Ensinnäkin terveyskeskuslääkärit pitää saada se perusterveydenhuolto mukaan ihan alusta lähtien. Sisätauteihin erikoistuvat, tässä tapauksessa nyt sisätaudit tietysti, kun kyseessä on kardiologia, nämä erikoistuvat lääkärit koulutetaan tähän prosessiin ensin. Sitten on alueellisia koulutuspäiviä, aina kun yksi hoitoketju valmistuu. Näitä mukana olleita lääkäreitä on melko runsas joukko ja hoitajia, vieläkin suurempi porukka. Eri sisältö lääkäreille ja hoitajille näissä koulutuksissa tehtäväkuvan mukaisesti.
Sitten pidetään esittelyluentoja TK-yhtymien lääkärikokouksissa, jossa keskitytään nimenomaan niihin ongelmiin ja tärkeihin asioihin, jotka ovat terveyskeskuslääkäreiden kannalta tärkeitä. Koulutettujen tuki, sydäntukilääkäreiden verkosto on terveyskeskuksessa, eli siellä on tällainen henkilö, joka tietää hieman enemmän kuin ne muut tästä kyseisestä hoitoketjusta. Tässä on yksi vanha esimerkki, Pirjolta saamani diapohja, jossa näytetään, minkälaisen koulutuksen nämä tukihenkilöt ovat saaneet kardiologian osalta. Kolmipäiväinen aika intensiivinen koulutus, jossa sitten on ollut vielä jatkokoulutuspäivä, tämmöinen bedside-opetus myöhemmin. Uusien sisätauteihin erikoistuvien ja päivystyslääkäreiden 6 kuukauden välein toistuva sisäänajokoulutus, johon sisältyy siis nämä hoitoketjut. Pirjo kutsuu tätä taimitarhaksi, eli nämä perehdytetään tavallisimpien sisätautipäivystysongelmien diagnostiikan ja hoidon alueellisiin käytäntöihin. Ja tämä on rakennettu niin, että siellä on 6 aihetta, joista jokainen toistuu kuukauden välein. Yksi aihe toistuu aina kuukauden välein, ja silloin yksittäinen aihe toistuu aina 6 kuukauden välein. Ja tämä on jatkuvaa ylläpitoa koko ajan. Sitten lähetepalaute elektiivisissä lähetteissä. Tämä on online-toimintaa siinä mielessä, että tässä usein Pirjon mukaan tehdään niin, että kun se lähete on katsottu ja halutaan huomioida tiettyjä seikkoja, otetaan yhteyttä lähettäneeseen lääkäriin, pyydetään, että hän avaa siellä oman nettinsä, menee terveysporttiin, menee siihen kyseisen potilaan hoitoketjuun ja yhdessä käydään se hoitoketju läpi siinä samassa lähetepalautetilaisuudessa. No, kun näitä nyt on rakennettu ja näitä on olemassa kardiologian lisäksi vielä kymmeniä muita, kaiken kaikkiaan 35 löytyy tällä hetkellä tuolta terveysportin kautta. Onko nyt paremmin kuin ennen? Kun tämä vaikuttavuuden mittaaminenhan ei ole terveydenhuollossa kovinkaan yksinkertaisesti. Ja meidän pitäisi kuitenkin pystyä osoittamaan jollakin tavalla itsellemme, että se on ollut vaikuttavaa se toiminta, ja poliittisille päättäjille myöskin euromääräisenä, että se on ollut kannattavaa toimintaa. Tässä on muutamia mittareita, joita on käytetty tässä kardiologian puolella. Keuhkoembolian sairastuvuuden sairaalahoidon pituus on vähentynyt noin puoleen hoitoketjun käyttöönoton jälkeen. Eteisvarinnan vuoksi päivystykseen tulleiden potilaiden suoran kotiutuksen osuus NHG-benchmarking-tilastojen mukaan on noussut 27% vuodessa. Ja odotusaika tuohon elektiiviseen kardioversioon siitä, kun INR on ollut 3 viikkoa hoitotasolla, oli ennen 40 vuorokautta keskimäärin, nyt sinne pääsee seuraavalla viikolla, eli se on niin kuin sovittavissa suoraan. Eli ainakin näiden mittareiden mukaan näissä hoitoketjuissa on onnistuttu tekemään asioita paremmin nyt. Näitä hoitoketjuja on siis, niin kuin sanoin, 35 kappaletta Keski-Suomen sairaanhoitopiirin tuottamia, jotka löytyy terveysportin kautta, ja ne on siellä top 10 listassa käytettyimpien joukossa. Tässä on viime vuoden tilasto, jossa niin kuin näette, niin KSSHP:n hoitoketjuja oli käytetty 10 joukosta, 4 oli käytetty. Ja tuo Pirkanmaan raskaushoitoketju oli vahtanut tuohon ykköseksi. En tiedä, minkä takia raskaus tarvitsee hoitoketjun, kun ei se ole edes sairaus, mutta joka tapauksessa tuo leikkaus potilaan siltahoito oli vielä viime vuonna 1, ja niitä oli kaiken kaikkiaan 5 yhteensä vuonna 2013 näitä KSSHP:n hoitoketjuja täällä 10 parhaan tai eniten klikatun joukossa. Mä yritän tästä näyttää teille nyt terveysportin kautta yhden hoitoketjun, joka on tuo leikkauspotilaan siltahoitoketjut, miten se on käytännön läheinen. Otetaan nuo KSSHP:n hoitoketjut, niin kuin sanottu, niitä on se 35 kappaletta terveysportissa kaiken kaikkiaan, ja leikkauspotilaan siltahoito löytyy tästä. Leikkauspotilaan siltahoitohan tarkoittaa siis sitä, että kun potilas, joka on tulossa leikkaukseen, hänellä on antikoagulaatio jostakin syystä, eli verenohennuslääkitys käytössä,
niin täytyy päästä selvyyteen siitä, voidaanko se, uskalletaanko se keskeyttää vai pitääkö laittaa kompensoiva antikoagulaatiohoito siihen päälle sen leikkauksen ajaksi ja myöskin vähän sen jälkeen. Esimerkkinä vaikkapa yleinen varfariini ja yleinen indikaatio eteisvärinä, siis eteisvärinä potilas, jolla on marevaan hoito. Sairaanhoitaja saa eteensä tämmöisen kaavion, jolla hän tekee tämmöisen CHAT-S2-core-arvion siitä potilasta, antaa riskipisteet, katsoo sen perusteella, onko kyseessä suuri, keskisuuri vai pieni riski, jos potilaalta lopetetaan tällainen antikoagulaatiohoito, ja mikä on se toimenpide sen jälkeen. Jos otetaan tuo suuren riskin potilas, eli potilasta ei voi jättää ilman antikoagulaatiota, on huolehdittava siitä, että hänellä on matala-annoksinen heparinihoito käytössä koko ajan. Täältä valitaan leikkauspäivä. Hoitaja valitsee siis, mikä on se potilaan leikkauspäivä. Otetaan vaikka keskiviikko. Hoitaja saa eteensä tämän lomakkeen, johon hän merkitsee sen potilaan nimen, tavoitetason tälle INR:lle, toimenpiteen päivän. Ja sen jälkeen tämä lomake on rakennettu niin, että siihen tulee automaattisesti ne päivämäärät, jolloin täytyy se heparini annostella ja miten se annostellaan, tapahtuu kaikki tämän ohjeistuksen mukaan. Sekin on otettu huomioon täällä, että jos tuo INR-määritys sattuisi viikon loppuun, niin miten täällä sitten toimitaan. Eli tämän tekee kaikki hoitaja sen potilaan kanssa. Mä en muita esimerkkejä tästä näytä, mutta näitä voitte itse käydä tutustumassa, jos haluatte, niin ne löytyy tosiaan tuolta Terveysportin kautta kaikki. No miksi näitä Suomen Keski-Suomen hoitoketjuja sitä kiitetään? Mulle on jäänyt sellainen käsitys, että ne on käytännönläheisiä ja ne on tarpeeseen tehtyjä. Ne on tehty ennen kaikkea kaikkien näiden toimijoiden kanssa yhdessä. Ne on eläviä, aktiivisia ja mukautuvia. Niissä on jopa kuntakohtaista tietoa hyvin paljon, eli eri kunnissa asioita tehdään hieman eri tavalla, niin se on aina kuntakohtaisesti katsottavissa myöskin se, miten tässä tilanteessa tulee toimia. Ne on toimivia, ne on vaikuttavia, niin kuin tuossa äsken sanoin, ainakin muutamilla mittarilla katsottuna. Ne on äärimmäisen hyvin jalkautettuja ja ylläpidettyjä. Ja ennen kaikkea, mitä mä pidän todellisena vahvuutena hoitoketjulle, on se, että ne on jatkuvan koulutuksen ja osaamisen varmistamisen tukemia. Kun mä aamulla kuuntelin tässä tämän yliinnovaatioaktivisti Anssi Tuulenmäen luennon, niin mä yhtäkkiä tajusin, että miksi nämä on niin hyviä. Hänhän sen sanoi. Ne on kehitetty viettämällä erittäin paljon koko kehittämiseen kuluneesta ajasta oikeassa toimintaympäristössä oikeiden toimijoiden kanssa jatkuvalla kokeilemalla kehittämisen prosessimallilla. Niitä ei ole tehty neukkarissa. Tämähän oli se hänen viestinsä, ja tämä sopii äärimmäisen hyvin juuri näihin Keski-Suomen sairaanhoitopiirin hoitoketjuihin. Lopuksi haluaisin Pirjo Mustosta kiittää kovasti tästä materiaalista myöskin ja siitä työstä, mitä hän on tehnyt. Kiitoksia.